Olisikohan Tapani Rautasen isä, joka löysi ja perusti tämän tilan reilu 60 vuotta sitten, uskonut, että tästä tulee vielä jonain päivänä jukurttitila EU-Suomessa? Kultainen avain -kunniakirjan saa tänään Lea ja Tapani Rautanen Ahon tilalta. Mistä lähti sitten tämä jukurttitoiminta käyntiin? Se lähti tästä, kun alettiin puhumaan, että EU tulee. Ja minähän olen tietysti niin tosissani sitten, kun mä eihän meillä ole, meillä ei ole mitään mahdollisuuksia lisätä tämmöisiä kauheita lehmämääriä, 30-40 lehmää, että se on ihan, pitäisi kaikki rakentaa navetat uudet ja kaikki investoida hirveät määrät. Ja sitten mä oon niin perusteellisen semmoinen että maataloudesta täytyy pystyä elämään ja maalla pitää löytää se elinkeino. Ja mä olin tehnyt kuitenkin siitä asti, kun me oltiin meijerioppilaitoksessa, niin mä olin tehnyt omille pojille ja itselleni jukurttia. Mä soitin terveystarkastajalle ja siitä se lähti. Minkälaisia ajatuksia tämä EU-meno isännässä herätti? No ei se niin erikoisia, mutta kyllähän se tiettyä epävarmuutta tietysti, että mitä oli niin kuin nämä olettavat tiedot, mitä oli. Mutta ei se nyt niin vakavia tunteita kuitenkaan. No entäs sitten emännän ajatukset jukurtin tuotannosta täällä kotioloissa? No, en minä sitä nyt niin tosissani ottanut, mutta se teki sitä vaan. Siitä huolimatta. Niin. Enkä niin ollut innostunut, en minä siihen ollut niin innostunut alkuun kyllä. Eli alun perin tuli pitkiä päiviä, kun teit jukurttia muiden töiden lisäksi täällä kotona, eikö niin? Joo, se oli silloin kyllä niin, että se oli, mä tein joka päivä ensinnäkin ja sitten se oli joka päivä tommoinen 10-11 illalla, kun pääsin nukkumaan aamulla aloitettiin navetasta ja sitten siinä meni, mutta mä olin niin hirveän innostunut siitä asiasta, kun mä en ollut pystynyt omaa maitoa syömään maitona. Ja sitten kun mä pystyn tätä jukurttia syömään, niin sekin innosti mua sitten niin kauheasti, että en mä siinä vaiheessa, varmaan meni pari vuotta, että mä en huomannut minkäänlaista väsymisen merkkiä. Kuinka elintarvikeviranomaisilta heltisi lupa tehdä jukurttia kotikeittiössä? Se oli, täällä oli tämmöinen hyvin ymmärtäväinen terveystarkastaja ja se antoi ensiksi tämmöisen poikkeusluvan ja sitten vei ahkerasti näytteitä elintarvikelaboratorioon ja sieltä saatiin tämmöiset hyvät tulokset ja laboratoriossa oli ihmetelty tälle terveystarkastajalle, että kuinka voi olla näin puhdasta ja hyvää, vaikka tämä on kotona tehtyä. Miten lähdit markkinoimaan tätä jukurttia? Aluksi mulla oli täällä Virroilla suoramyynnissä. Ja sitten heti alkaa päälle, niin mä olin kiinnostunut suurkeittiöistä. Ja sitten kun täällä oli suoramyynti, niin sitten täällä on paljon Virroilla lomalaisia, niin ne oli kiinnostuneita. Ja sitten sain ensin tänne Virroille paikalliseen S-markettiin. Sitten vähitellen Tampereelle aina kauppa kerralla. Eli tuote tuli tunnetuksi ja tuli hyvää palautetta. Syntyi myöskin tarve lisätä tuotantoa, eli siirrettiin täältä kotikeittiöstä vähän avarampiin tiloihin. Joo. Oliko tämä iso investointi? Joudutteko hakemaan rahoitusta? Siihen aikaan, kun me aloitettiin, niin oli tämä EU ja alkamassa tai siirtymävaihe ja kaikki nämä tuet oli jäissä. Ei mitään ei saanut. Ja sitten yhdessä vaiheessa oli semmoinenkin uhka, että maaseutupiiristä sanottiin, että ei tulla mitään saamaankaan. Johtaja Tuulikki Kannisto, mistä syystä Raati päätti tällä kertaa antaa Kultainen avain -kunniakirjan Ahon tilalle? Euroopan unionin jäsenyys mietitytti Ahon maitotilalla Virroilla. Löytyisikö heille markkinarakoa
uusien tuotteiden osalta. Ahon jukurttitilalla myös tulevaisuuden näkymät ovat valoisia, kun Lea ja Tapani Rautasen lapset ovat ilmoittaneet innostuksestaan tuotannon jatkamiseen. Meneillään oleva maidon melatoonipitoisuustutkimus saattaa tuoda vielä lisää ulottuvuuksia niin sanotun yömaidon käyttämiseksi jukurtin teossa. Makoisan, lämpimän, pehmeän jukurtin tuottamiselle ja markkinoille Ahon tilalta ojennan mielelläni kultaisen avaimen. Mitenkä tilojen välistä yhteistyötä voitaisiin lisätä? No se lähtee varmasti ihan tuotannosta, että voidaan lisätä sellaista toimintaa, että ostetaan esimerkiksi naapuritilalta raaka-aineita, jos ei itsellä riitä tarpeeksi, tai voidaan keskittyä pelkkään tekemiseen. Sitten on logistinen yhteistyö tavaran kuljetuksista lähtien. Ja varmasti yksi hyvin tärkeä on markkinointiyhteistyö. Minkälaista yhteistoimintaa teillä on nyt lähitilojen kanssa? Ostetaan tästä virtuaalaiselta tilalta mustaherukkaa ja mansikkaa ja sitten puolukat ostetaan tästä paikallisilta marjanpoimijoilta. Suunnitelmissa on, että luovutte omasta karjasta. Missä siinä tilanteessa saatte sitten tuon tärkeän raaka-aineen eli maidon? Meillä on kaksikin tilaa, joiden kanssa on neuvoteltu, kun toinen tila ei ole aivan varma siitä, että pystytäänkö saamaan maitomäärän niin, että se riittää ympäri vuoden. Ja toinen tila on sitten niin paljon suurempi tila, jossa varmasti riittää maito. Ja täällä nuori isäntä sanoi, että hän on valmis sitten, kun unimaitoa tarvitaan, niin hän on valmis menemään yöllä lypsylle. Tai vaikka takojen täytteenä. Maissi kuuluu maailman tärkeimpiin viljakasveihin ja ehdottomasti meksikolaiseen ruokapöytään. Pirkkasarjan pakastetut maissinjyvät ovat kätevä tapa nauttia tästä makeasta ja gluteenittomasta viljasta. Niitä voi vaikka tarjota kuumennettuna voisulan kera tai ripotella pataan, salaattiin tai risottoihin. Divasarjasta löytyy kokonaisia maissin tähkiä, maissijyviä sekä pikkuruisia minimaisseja. Nämä säilykemaissit säilyvät avaamattomana pitkään huoneen lämmössä ja niistä syntyy nopeasti herkullisia lisäkkeitä aterioille. Tex-Mex-ruokien tyypillisin mauste on chili. Ilman chiliä meksikolainen ruoka ei maistu aidolta. Chilipaprikoiden koko, muoto ja väkevyys vaihtelevat lajikkeen ja kasvupaikan mukaan. Siksi kuivatulle, jauhetulle chilille sopiva annostelumitta on hyppysellinen tai ripaus. Maistamisen jälkeen voi toki määrää lisätä, mikäli makuhermot antavat myöden. Tuoretta chilipalkoa pilkottaessa kannattaa varoa, ettei vahingossa tule hieraistua silmiä. Tulisuus aiheuttaa epämiellyttävää kutinaa. Uudenaallon pirkka-mikroateriat ovat ratkaisu nopeatempoiseen ruokailuun. Uusia yhden hengen annosvaihtoehtoja kuuluu sarjaan 3. Lihapyörykät perunasoseen kera, broileria karrikastikkeessa sekä kinkkupastaa. Pirkka-mikroateriat ovat omassa pakkauksessaan kuumennettavia ruoka-annoksia ja nopeutensa ansiosta tekevät ruoanlaiton helpoksi myös perheen junioreille. Viikon kysymys. Mitä ovat röstiperunat? Tuotetutkimuksesta kerrotaan, että pirkka-luomuröstiperunat ovat perinteisesti Sveitsissä tunnettuja perunaherkkuja. Röstiperunat valmistetaan siten, että raastetut perunat maustetaan sipulilla ja muilla mausteilla, muotoillaan sitten pieniksi litteiksi kakkusiksi ja paistetaan rapeiksi. Esikypsennetyt pirkka-röstiperunat valmistuvat nopeasti uunissa tai paistinpannulla. Olisikohan Tapani Rautasen isä, joka löysi ja perusti tämän tilan reilu 60 vuotta sitten, uskonut, että tästä tulee vielä jonain päivänä jukurttitila EU-Suomessa? Kultainen avain kunniakirjan saa tänään Lea ja Tapani Rautanen Ahon tilalta. Mistä lähti sitten tämä jukurttituotanto käyntiin? Se lähti tästä, kun alettiin puhumaan, että EU tulee.
Ja minähän olen tietysti niin tosissani sitten kun mä eihän meillä ole meillä ei ole mitään mahdollisuuksia lisätä tämmöisiä kauheita lehmämääriä, 30-40 lehmää, että se on ihan, pitäisi kaikki rakentaa navetat uudet ja kaikki investoida hirveät määrät. Ja sitten mä oon niin perusteellisen semmoinen että mä ajattelin, että maataloudesta täytyy pystyä elämään ja maalla pitää löytää se elinkeino. Ja mä olin tehnyt kuitenkin siitä asti, kun me oltiin meijerioppilaitoksessa, niin mä olin tehnyt omille pojille ja itselleni jogurttia. Mä soitin terveystarkastajalle ja siitä se lähti. Minkälaisia ajatuksia tämä EU-hummeno isännässä herätti? No ei se nyt niin erikoisia, mutta kyllähän se tiettyä epävarmuutta tietysti, että mitä oli niin kuin nämä olettavat tiedot, mitä oli. Mutta ei se nyt niin vakavia tunteita kuitenkaan. No entäs sitten emännän ajatukset jogurtin tuotannosta täällä kotioloissa? No, en minä sitä nyt niin tosissani ottanut, mutta se teki sitä vaan. Siitä huolimatta. Niin. Enkä niin ollut innostunut, en minä siihen ollut niin innostunut alkuun. Eli alun perin tuli pitkiä päiviä, kun teit jogurttia muiden töiden lisäksi täällä kotona, eikö niin? Joo, se oli silloin kyllä niin, että se oli, mä tein joka päivä ensinnäkin ja sitten se oli joka päivä tuommoinen 10-11 illalla, kun pääsin nukkumaan. Aamulla aloitettiin navetasta ja sitten siinä meni, mutta mä olin niin hirveän innostunut siitä asiasta, kun mä en ole pystynyt omaa maitoa syömään maitona. Ja sitten kun mä pystyn tätä jogurttia syömään, niin sekin innosti mua sitten niin kauheasti, että en mä siinä vaiheessa, varmaan meni 2 vuotta, että mä en huomannut minkäänlaista väsymisen merkkiä. Kuinka elintarvikeviranomaisilta heltisi lupa tehdä jogurttia kotikeittiössä? Se oli, täällä oli tämmöinen hyvin ymmärtäväinen terveystarkastaja ja se antoi ensiksi tämmöisen poikkeusluvan ja sitten vei ahkerasti näytteitä elintarvikelaboratorioon ja sieltä saatiin tämmöiset hyvät tulokset ja laboratoriossa oli ihmetelty tälle terveystarkastajalle, että kuinka voi olla näin puhdasta ja hyvää, vaikka tämä on kotona tehtyä. Miten lähdit markkinoimaan tätä jogurttia? Aluksi mulla oli täällä Virroilla suoramyynnissä. Ja sitten heti alkaa päälle, niin mä olin kiinnostunut suurkeittiöistä. Ja sitten kun täällä oli suoramyynti, niin sitten täällä on paljon Virroilla lomalaisia, niin ne oli kiinnostuneita. Ja sitten sain ensin tänne Virroille paikalliseen S-markettiin. Sitten vähitellen Tampereelle aina kauppa kerralla. Eli tuote tuli tunnituksi ja tuli hyvää palautetta. Syntyi myöskin tarve lisätä tuotantoa, eli siirrettiin täältä kotikeittiöstä vähän avarampiin tiloihin. Joo. Oliko tämä iso investointi? Joudutteko hakemaan rahoitusta? Siihen aikaan, kun me aloitettiin, niin oli tämä EU ja alkamassa tai siirtymävaihe ja kaikki nämä tuet oli jäissä. Ei mitään ei saanut. Ja sitten yhdessä vaiheessa oli semmoinenkin uhka, että maaseutupiiristä sanottiin, että ei tulla mitään saamaankaan. Johtaja Tuulikki Kannisto, mistä syystä Raati päätti tällä kertaa antaa kultainen avain kunniakirjan Ahon tilalle? Euroopan unionin jäsenyys mietitytti Ahon maitotilalla Virroilla. Löytyisikö heille markkinarakoa uusien tuotteiden osalta? Ahon jogurttitilalla myös tulevaisuuden näkymät ovat valoisia, kun Lea ja Tapani Rautasen lapset ovat ilmoittaneet innostuksestaan tuotannon jatkamiseen. Meneillään oleva maidon melatoonipitoisuustutkimus saattaa tuoda vielä lisää ulottuvuuksia niin sanotun yömaidon käyttämiseksi jogurtin teossa.
Makoisan, lämpimän, pehmeän jogurtin tuottamiselle ja markkinoille Ahon tilalta ojennan mielelläni kultaisen avaimen. Mitenkä tilojen välistä yhteistyötä voitaisiin lisätä? No se lähtee varmasti ihan tuotannosta, että voidaan lisätä sellaista toimintaa, että ostetaan esimerkiksi naapuritilalta raaka-aineita, jos ei itsellä riitä tarpeeksi, tai voidaan keskittyä pelkkään tekemiseen. Sitten on logistinen yhteistyö tavaran kuljetuksista lähtien. Ja varmasti yksi hyvin tärkeä on markkinointiyhteistyö. Minkälaista yhteistoimintaa teillä on nyt lähitilojen kanssa? Ostetaan tästä virtuaalaiselta tilalta mustaherukkaa ja mansikkaa ja sitten puolukat ostetaan tästä paikallisilta marjanpoimijoilta. Suunnitelmissa on, että luovutte omasta karjasta. Missä siinä tilanteessa saatte sitten tuon tärkeän raaka-aineen eli maidon? Meillä on kaksikin tilaa, joiden kanssa on neuvoteltu, kun toinen tila ei ole aivan varma siitä, että pystytäänkö saamaan maitomäärän niin, että se riittää ympäri vuoden. Ja toinen tila on sitten niin paljon suurempi tila, jossa varmasti riittää maito. Ja täällä nuori isäntä sanoi, että hän on valmis sitten, kun unimaitoa tarvitaan, niin hän on valmis menemään yöllä lypsylle.